Some on pullollaan faktaa ja oletettua faktaa. Artificial intelligence is fueling a boom in cybercrime. Tähän videoon olemme koonneet muutamia deepfake-pätkiä, jotka on tuotettu tekoälyn avulla. Kuuntelepa tätä tasavallan presidentin tiedotusvideota. Onko tämä totta? Siksi esitänkin presidenttikauteni jatkamista, sanotaan nyt vaikka vuoteen 2030, ja katsotaan sen jälkeen sitten fiiliksen mukaan. Entäpä tämä Obaman video? Ben Carson is in the sunken place. Or, how about this? Simply, President Trump is a total and complete dipshit. Kun arvioit somesisällön totuudenmukaisuutta, mieti seuraavia asioita. Kuka tai ketkä sisällön ovat tehneet? Milloin sisältö on alun perin julkaistu ja onko sitä muokattu sen jälkeen? Onko tekijä tehnyt sisällön itse vai onko tekijä muokannut sen jonkun toisen tekemästä lähteestä? Onko valittua somepalvelua käytetty oikein tarkoituksenmukaisella tavalla? Mihin laajempaan sisältökokonaisuuteen, viestiketjuun tai ajankohtaiseen keskusteluun sisältö liittyy? Mitä somepalvelu, kanava tai ryhmä, jossa sisältö on julkaistu, kertoo itse sisällöstä tai tekijästä? Mitä kävijäseuranta ja lukutilastot kertovat sisällöstä? Miten sisältöä tai sen metatietoja on optimoitu hakukoneita ja sosiaalisessa mediassa jakamista varten? Miten suosittu sisältö on? Kuinka paljon sitä on jaettu sosiaalisessa mediassa? Ketkä ovat jakaneet sisältöä sosiaalisessa mediassa ja miten? Kenelle sisältö on tehty? Miten se on rakennettu ja miksi? Onko tarkoitus muuttaa uskomuksia? Tunnista arvojen ja maailmankuvan merkitys faktojen muodostumisessa. Tämä Zelenskistä tehty deepfake-video on esimerkki poliittisen vaikuttamisen pyrkimyksestä. Videon sisältö on puhtaasti disinformatiivinen. Бути президентом виявилося не так вже й легко. Luoko sisältö stereotypioita? Seuraavalla videolla esiintyvä Milla on tuotettu kokonaan tekoälyllä. Millan illuusio on melko täydellinen. Minkälaisiin tarkoituksiin hänen kaltaistaan imagoaan voisikaan käyttää? Muista aktiivisesti etsiä ja tarkastaa faktoja ennen kuin osallistut ja jaat. Estä disinformaation leviäminen. Mieti, minkä mainostajan tai yrityksen tilipussia kasvatat, tiedostaen tai tiedostamattasi.